Iina Kuustonen, mitä kuuluu? Hyvä, kiitos. Mä oon ollut nyt Tampereella Punttikomedia-leffan kuvauksissa. Me ollaan puolessa välissä siellä, mutta oli hauska tulla käymään nyt Helsingissä. Niin, millaista on puhua nyt Syke-leffasta, kun toisen, joka on kuvattu jo vuosi sitten ja nyt kun toisen leffan kuvaukset on jo menossa? No aika hauskaa itse asiassa palata myös tähän maailmaan. Että, ja sillehän se menee aina, kun leffoja tehdään, että sit niitä saa odottaa. Ihana tulla takaisin tänne ja nähdä nämä kaikki rakkaat työkaverit. Ja hienoa, että me saadaan nyt vihdoin sen myös leffateattereihin. Niin, minkälaista oli nyt palata sitten Sykkeeseen, kun olet pari vuotta pois? Se on tosi ihana työyhteisö. Niin siihen, jos johonkin, niin oli erityisen ihanaa kyllä tulla takaisin. Ja se liittyy niihin työkavereihin. Ja myös tuohon rakkaaseen rooliin, ja kun tähän leffaan saatiin myös Petja Peltomaa käsikirjoittamaan, joka on luonut koko Sykkeen, niin siinä oli kaikki palaset kohdillaan, että oli hienoa alkaa tekemään sitä. Niin, sun puoliso Sebastian Reiman näyttelee kanssa tässä, mutta teillä ei yhteisiä kohtauksia ollut. Ei, meidän tarinat kulkee tässä ihan eri reittejä, niin en osaa sanoa, minkälaista hänenkaan näytellä, ei ole kokemusta. Hei, tämä sun punttileffa, niin kiinnostaa ihan järjettömästi, että kaikki mitä, siitä puhutaan tosi paljon ja kaikki mitä susta on kirjoitettu aiheeseen, niin kauheasti kiinnostaa ihmisiä. Minkä takia tämä leffa tuntuu niin kuin nyt, tämä toinen leffa näin paljon herättävä etukäteen kiinnostusta? No se fitnessmaailma ja punttimaailma varmasti, se on tosi ajankohtainen aihe ja se kiinnostaa ihmisiä paljon. Ja se on hirveän herkullinen maaperä myöskin, varsinkin komedialeffalle, että sieltä irtoaa kyllä materiaalia ja sitä on ollut todella hauskaa tehdä. Että varmaan tämä on nyt tämmöinen heräämisen aika, ihmiset taas saa elää niiden elämää muutenkin, niin tähän aikaan liittyy paljon ja vuodenaikaa. Niin, kerrotko vähän vielä ihan niistä sun treeneistä punttileffa varten, kuinka rankkaa se on ollut ja mitä oot tehnyt? No mulla on ollut ehkä sellainen vuoden valmistautuminen ylipäätään siihen, että tehtiin eka pohjalta Ivalo-sarjaa kohti ja sitten kun siinä loppui kuvaukset vuodenvaihteessa, niin sitten mä aloin treenaamaan pelkästään tätä rääkkiä, tätä leffaa varten. Ja se onkin ollut sitten se ihan semmoista kurinalaista fitness-elämää, että on muovirasiat ja brokkolit ja ruokarytmit tullut tutuksi. Ja olen mä sen 5 kertaa salilla 6 treeniä viikossa vähintään tehnyt nyt tässä nämä kuukaudet. Mikä on ollut ihan pakollista, se on ollut ton, niin kun, se rooli perustuu siihen tosi voimakkaasti, niin ei sitä olisi voinut muuten tehdäkään. Entä kuinka monta kilokaloria päivässä on sitten saanut syödä, voinut syödä? Mä en itse asiassa ole niitä laskenut, mutta mulla on ihan tämmöinen tarkkaan määrätty se mun ruokaohjelma. Ja sitten jouduin ostaa jopa semmoisen ruokavaan, jonka aion juhannuksena heittää järveen. Mutta että ne on punnittuja, mutta mulla ei ole tietoa noista kaloreista. Ehkä se on ihan hyvä niin. Aiot kuulemma juhannuksena myös syödä suklaata, suklaalevyn. Mikä suklaalevy? Fatserin sininen. Totta kai. Hei, kiitoksia sulle. Kiitos. Kiitos.